Randonnée, randonnée. Älytys, älytys, randonnée. Saatana ylös, ylös, siellä on älytys. Herra Alikersatti. Mun VMT. Taistoon mua tahdottu ei, eikä masiin. Tällä selällä ei, eikä juoksuun. Näillä polvilla ei, mä oon huoltojoukkuessa. Pönnöt, kannan kasarmin taa. Sitten takaisin ruokalaan ja mä siivoon. Kun kaverit taistelee, taikka hakkaan polttopuita. Mulla on pysyvä VMTL. Mä paskaduunit hoidan VMTL. Muodon perässä meen, tahti rauhalliseen. Ei oo kiire minnekään. VMTL. Mä paskaduunit hoidan VMTL. Muodon perässä meen, tahti rauhalliseen. Ei oo kiire minnekään. Pitkaa joudun sietämään, sanoo toiset. Olen vain väsykkää, ne ei tiedä. Kuinka raskasta on vapautus taistelijalla. Sähkyyn pääse en pelaamaan. Et saa sitä en liioinkaan päivystäjä. Mua vaan komentaa. Kaikki meidän teidän henkilöt välittömästi päivystyön pöydän eteen. Mua on pysyvä VMTL. Mä paskaduunit hoidan VMTL. Muodon perässä meen, tahti rauhalliseen. Ei oo kiire minnekään. VMTL. Mä paskaduunit hoidan VMTL. Muodon perässä meen, tahti rauhalliseen. Ei oo kiire minnekään. Sasto! Taakse! Poistu! Miksi te ette poistunut kaikki muutkin?